Moro. Se alkaa taas uusi viikko tästä näin ja se on maanantai ja kello on jotain 9 paikkeilla ja tossa joudun aamulla herää aika aikaista ja kun olin vaihtanut äitipyörää noin nastarenkaat pois siitä, niin sit oli sit saanut kuitenkin jotenkin sählättyä venttiili tai puhkastua sen kumin, niin se oli tyhjentynyt yön aikana, mutta joo, piti käydä pumppaa sille toiseen pyörään ilmaan. Sain editoinnit valmiiksi tuossa äsken ja syötyy ja nyt pitäisi lähteä pyöräilemään. On nyt siis täällä niin sanotus alamäkipyöräilymestä. Se täällä on tämmönen pump track, niin tässä mä oon tehnyt semmoista enduroomaista harjoittelua, eli 2 minuuttia pelkkää pumppia, ei polkaisui, ellei sit mä ihan loppuun voimat, niin 2 minuuttia pelkkää pumppia ja tänään on pikkusen vielä vaikeampi, kun tää on vähän kostea, tai näyttää kosteelta, en oo ajanut vielä kertaakaan, niin silloin ei rullaa niin hyvin, mut 2 minuuttia pelkkää pumppia ja sen jälkeen muutama minuutti taukoa, sit taas 2 minuuttia pelkkää pumppia, niin se vastaa aika hyvin sitä enduron, paitsi että sit se palautus on vähän lyhyempi tässä reenissä. Mut joo, eikä siinä lähdetään mä hiistelemään. Keskiviikko ja tänään kävi aamulla vetäviä lihaksia vähän salilla ja sit nyt ois menossa juoksemaan, että saa nähdä kuinka kauan jaksaa juosta tai kuinka kauan huvittaa. Mut joo, eikä siinä mennään nyt eteenpäin ja ei kyllä oo hirveästi motia juoksua, mutta ei voi mitään. Se on sunnuntai ja kävi aamulla pikkusen juoksemassa semmoisen vajaa 2 tuntia, tai no JK:ta, eli juoksukävelyä tuolla metässä, ja nyt sitten pitäisi lähteä tässä tuomaroimaan tai linjalle avustavaksi erotuomariksi vielä yhteen peliin ja sen jälkeen suoraan salille ja sitten ilta taas hakataan jotain peliä.